Kasvot jumppaa. Kasvojumppa on helppoa ja hauskaa. Jumppaa voi harjoittaa kesken työpäivän, vaikka piristämään työkavereita. Jumpan jälkeen olo on rentoutunut ja on helpompi keskittyä töihin. Kasvolihasten hieronta ja ilmejumppa tehostavat kasvojen alueen verenkiertoa. Jumppa voi auttaa pääsärkyyn ja niska-hartiakipuihin. Tee kuten Sari, naama ruttuun ja suu mutrulle. Aukaise leukaa ja törrötä huulia kuin oopperalaulaja. Tee liike tehokkaasti, jolloin tunnet sen vaikutuksen poskien ja kaulan alueella. Työnnä kieltä kohti nenää ja samalla vedä ylähuulta suuta kohden. Liike venyttää suunseudun pikkulihaksia. Nyrpistä nenä ja huulet suppuun. Vedä samalla kulmakarvoja tiukasti yhteen. Liike aktivoi monipuolisesti kasvojen pikkulihaksia. Työnnä huulet vuoroin oikealle ja vasemmalle. Liike venyttää poskilihaksia ja virkistää suun alueen verenkiertoa. Purista silmät lujasti kiinni. Päästä rennoksi ja toista muutaman kerran. Yritä pitää leuka rentona. Tarkista ylävartalosi asento useaan kertaan päivässä. Harjoituksena vedä leuka niin kutsuttuun kaksoisleuka-asentoon ja päästä rennoksi. Toista liike useaan kertaan. Vältä leuan nostoa ja ääriasentoja. Niska-hartiaseudun venytys. Paina leuka kohti kainaloa. Pidä selkä suorana ja hartiat rentona. Anna venyä pitkälle. Tee liike rauhallisesti. Lopuksi hiero purulihaksiasi. Vie sormet poskiin ja pyöritä sormia kevyesti. Muistathan pitää leuan rentona. Terveet ja hyvinvoivat kasvot ovat valoisat ja moni-ilmeiset.